Printec on keuruulainen yritys, jonka tarjoamaan kuuluu digipainotuotteet, kirjakeuruu ja postin palvelut. Ja nyt me ollaan saavuttu tänne legendaariseen Otavan kirjapainokylään, jossa tämä digipaino sijaitsee. Printecillä on tapahtunut keväällä 2022 oikein iso muutos, niin mitä silloin oikein tapahtui? Oli itse ollut jo 10 vuotta tässä yrityksessä töissä ja sitten jo oikeastaan pari vuotta sitten alettiin keskustelemaan entisten omistajien kanssa, että heillä oli ajatus jo päästä eläkkeelle niin sanotusti ja sitten siitä keväällä sitten päästiin semmoiseen lopputulokseen, että ensin aloitin siinä toimitusjohtajana siinä huhtikuussa, sopivasti aprillipäivänä oli julkistus ja sitten siitä semmoinen niin kuin puolisen vuotta eteenpäin, niin sitten otin omistusta tästä yrityksestä. Ja sulla on nyt ollut tässä sparrausta tukena, mutta mitäs mieltä olet siitä, että kun monesti voidaan ajatella, että sparraajalla täytyisi olla hirveästi toimialatuntemusta, että pystyisi ihan neuvomaan tietyissä asioissa, ja nythän näin ei ole ollut, niin mitä mieltä olet siitä? Tässä tapauksessa niin en nähnyt tärkeänä semmoista niin kuin toimialaa tuntemusta, vaan enemmän semmoista niin kuin laaja-alaisempaa näkemystä liike-elämästä ja henkilöstöhallinnosta ja muusta vastaavasta, mikä oli semmoista uutta asiaa mulle. Vaikka olin ollut yrityksessä pitkään ja semmoinen niin kuin arjen toiminnat oli tuttuja, mutta se roolin muutos oli kuitenkin niin iso ja toi uusia opeteltavia asioita ja uusia vastuualueita, niin niiden semmoinen niin kuin läpikäyminen ja kirkastaminen oli ehkä semmoinen suurin saanti, mitä tuli tämän valmennuksen aikana. Ja varmaan se oma näkökulma niin kuin vähän siitä semmoisesta arjesta niin kuin laajeni ja vähän nousitkin helikopteriperspektiiviin. Joo, kyllä semmoinen niin kuin se katse meni eteenpäin tielle, että sieltä vaikka aina seuraskin ja mietti asioita silloin niin kuin työntekijänäkin, niin silloin se oli yleensä sinne niin kuin kuukauden parin päähän. Ja sitten oikeastaan siinä vaiheessa, kun tuli toimitusjohtajan hattu päähän, niin rupesi katsoa sinne niin kuin vuoden ja vähän sinne eteenpäin. Ja sitten vielä, kun tämä niin kuin vaihtui vielä omistajuuteen, niin sitten se katsanto meni vielä silleen, että nyt katsotaan sinne niin kuin 5 vuoden ja siitä pitemmälle olevia asioita. No, miten sä näet nyt sitten niin kuin tästä eteenpäin, että sulla on tuommoinen hyvä kasvuasenne, mutta et mitä sulla on omia tavoitteita tai missä sä haluaisit vielä kehittää? Toki en halua kaikkea niin kuin luovuttaa, haluaa välillä olla tuolla ihan tuotannossa tekemässä niin sanotusti oikeita hommia. Tietyllä tavalla asioista irti päästäminen ja niiden delegoiminen ja luotto siihen, että asiat hoituu ilman, että on sitä niin kuin siinä vieressä tekemässä, niin se vaatii semmoista niin kuin omaa ajatusmuutosta vieläkin, vaikka siihen on pyritty että kyllähän se niin kuin se lopullinen ajatus olisi, että jos tässä niin kuin 5 vuoden päästä olisi niin sanotusti tarpeeton, että tietäisi, että jos on poissa tästä niin kuin päivittäisestä kuviosta, niin aina hommat hoituu ja menee eteenpäin, niin se on semmoinen niin kuin mikä vielä tarvitsee. Se ei ole oikeastaan niin kuin mistään muusta kiinni kuin itsestä, että uskaltaa päästää irti tietyistä asioista, mitä on aiemmin tehnyt. Organisaation muutoskyvykäs, jos siltä löytyy kasvun asennetta. Ja jos toimitusjohtajalta löytyy kasvun asennetta, niin kuin Petriltä löytyy, niin sehän heijastuu ihan väistämättä koko organisaatioon. Ja sitä muutoskyvykkyyttähän me tarvitaan tässä jatkuvasti muuttuvassa maailmassa.